Huomenta kaikille. Ja nytten mä kerron teille yhden asian. Tai no 2 asiaa. Tietääkö joku, missä on Tom? Ei hajuakaan. Okei, no mutta kuitenkin. Ja muuten eräs toinenkin henkilö puuttuu, ja se on Jack. Shasha, väistykö vähän? Ahaa, sieltä ne kaksikko tuleekin. Sorry, I'm late. Me too. Me olemme nyt Suomessa. Ei tarvitse puhua englantia. Joo, okei. Mutta Tom, me keskustelemme sinun tilastasi vähän myöhemmin. Ei mä nyt meen. Niin, asiani on, että luokallemme tulee uusi oppilas tänään. Ja joo. Ei oo todellista. On se nyt vain todellista. Tai no, miksi ei olisi? Ei mitään. Hyvä on. Hänen nimensä on Linda. Ja hän on tyttö. Mutta Linda, tulisitko tänne? Moi, eli mä oon Linda ja joo, toivottavasti mut otetaan hyvin vastaan ja joo, toivottavasti otetaan sinut ja minä ainakin otan. Mutta niin, välitunti. Lili, mitä helkkaria sä haluat multa? Etkö sä rakastanutkaan mua? En. Mistä sä sen vedit? Oli niin. Mä rakastin sua. Etkö sä voinut tehdä mulle edes yhtä palvelusta? Ja rakastaa mua ihan oikeesti. Mä en oo edes koskaan pitänyt susta. Ja mä oon aina ollut niin. Mä luulin niin, että me ollaan yhdessä. Ja ei, nyt mä vasta tiedän sen totuuden. Miksi sä voinut heti alkuun kertoa tätä mulle? Siksi, koska mä luulin, että kukaan ei piittaa musta. Mä piittasin, etkö sä voinut tehdä mulle edes yhtä palvelusta. Ja rakastaa mua. En. Mä en ees pidä susta. Ja mä luulen niin.
Lily, little talk anymore. Ei. Mä haluan rakastaa sua elämäni loppuun asti. Ja sä et edes piittaa musta. Ei niin, eikä mun tarvi piitata, jos mä en halua. Mä rakastan sua. Mä en sua ala painu hiiteen. En ala. Mä haluan puhua sulle. Mut sä vaan vihaat mua. Essat mun WhatsAppissa ja kaikkea. Mä pidän susta vieläkin. Mä en susta. Ymmärrä se jo. Okei. Ihan sama. Sit mä voinkin pyytää toista. Ihan sama. No hyvä. Mä oon niin pahoillani. Ja sinä. Niin. Lili, mä rakastin joskus sua. Mut en enää. Lili, mä oon rakastanut sua aina. Mut sit kun sä rupesit rakastaa Ronaldoa, mä olin kateellinen ja no sä oot kaunis ja muutakin kaikkea ja joo. Ei hätää, mä oon ihan kunnossa. Nyt älä sit vaan kaadu tohon maahan. Mut mennään pesettä rahalla. Tuu. Älä kaadu. Anteeksi. Jatkuu.